Kulta onni, lakkanen kylä ravaatti sonni, hajanaisten kenkien slotina, navetalta kuulen nyt en. Päivä. Onko se mikä päivä tän? Tiistai. Se on surullinen päivä. Kansantaiteilija Teppo Jaska on menehtynyt. Poistunut keskuudesta. Jaska oli ensimmäisiä artistia varmaan, mitä minä pikkupoikana olen jo faniittana. Tarinat kertoo, että minä jo pikkukilimuna osasin laaleskella jo ihan täältä pietä noita Jaakko Tepon laaluja. Sieltähän se Iisalaamesta on lähtöisin Jaakko Teppokin ja tuostahan se meidän naapurikylästä laaluja on paljon laalellut tuosta Pörsänmäestä. No niin, se lähtö tuli Teppo Jaskalle. Tää ei kun vaan leppäile raahassa. Koko ikä on tullut kyllä kuunneltua Jaakko Tepon musiikki. Ja niitä vitsiä kuunneltua myös. Hyllystä löytyy vinyylilevyt kyllä ja kaseetit löytyy jo. Tärkeä ukkelihan se on. Joo. Ei tässä tämän kummasempaa. Mersulla tässä ajellut nyt omalla tällä 203 näitä työajuja ja muita ajuja. Tähän nyt pitäisi remonttia pitää. Sanoo, että minäpä luen mitään tämä kerta. Tuolla on malfunction. Brake lining wear, visit workshop. No ei me workshoppi ehkä mennä, mutta jarruttavan mukka alkaisi olla vaihtokunnossa palaset. Varmaan ees. Ja öljyt ja suodattimet pitäisi tähän niin vaihella, että remonttia on tiijos. Mitä tässä Otto joku viikonloppu ja ruveta tätäkin korjaamaan. Onko näitä korjailta? On mukava ajo, kun on sulaa tiettunen kottiin asti. Tästä minä nyt käännyn kottiin. Suoraan kun ajettaisiin, niin piästäisiin sinne Pörsänmäkkiin. Pörsänjärvi on tuossa ihan kiveenheiton piässä. Pörsänjärvellä tiellä, kun uistelen. Pam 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 pamela. Ai kun sinä oot sitten ihana. Mikäs tiellä joku pakettiauto on keskellä tietä. Siellä on ruvettu mehteen nurin laittamaan. Mitä perkele. Mikäs harvennus hakkuu tämä nyt. Joo, eipä siinä. Tämmönen lyhyt video ja kamera lentää puhelin tuonne perään aakkoon. Muksut tuli koulusta ja
Miltäs pihaa näyttää? Upotaanko tänne vielä vai mikä tässä on? Pääsenköhän minä pois, jos minä ajan etuperin tänne? Ei vuoro. On upottana kyllä tuota toistakin mersua, perkele. Voi vittu, kun on pehmeä tupia. No, pitää ruveta kahtomaan siitä. Aiku hyvät tiistat ja palata asiaan. Aiku hei. Vittu. Minne tämä mennä?